mitä kuvaa me niin kuin tuota haetaan, eikö haetakin? Joo. Ja sitten... Tuo voisi olla kanssa aika lähellä, mutta sitten otetaan... Ja se on siis periaatteessa se. Joo. Joo, hyvä. Hyvä pikkasen sitä toista kättä lähemmäs, toi karkaa nyt. Joo. Joo. Hyvä. Sano vaan Petra, kun rupeen leikkaamaan. Joo. Olen valmiina täällä. Yes. Siellä on jotkut ylimääräiset kädet. Sori. Joo, piipitysmerkki. Joo, hyvä. Vähän enemmän suupieliäksä. Näin hyvä. Niin, toisaalta se on vähän semmoinen ikuinen tyttö. Niin, siitä ei tullut sellaista semmoista lady, että se on se jotenkin... Eikö tämä ole vähän niin kuin pienoismalli ensi-illasta? Että semmoinen ensimmäinen niin kuin, jotenkin semmoinen tietyllä lailla mennä siihen niin kuin, sisälle siihen toisen ihmisen jotenkin olemiseen. Niin vähän semmoinen pienoisensi-ilta. Siltä se tuntuu. No, toivottavasti näkyy niin valo. Se hänen valo.